Moi, tervetuloa. Nimeni on Sakarias Liimatainen Dust Controlilla. Haluaisin nyt esitellä muutama meidän tuotteistamme. Tässä meidän AirCube 2000, joka sopii etenkin tilojen alipaineistamiseen. DC AirCube alipaineistajat ja ilmanpuhdistimet on kehitetty helppokäyttöisiksi ja kestäviksi laitteiksi. Ne on rakennettu ruostumattomasta alumiinisinkkipinnoitetusta pellistä, joka kestää vaurioita erittäin hyvin. Jokaisessa DC AirCubessa on H13 HEPA mikrosuodatin, joka poistaa haitalliset partikkelit ilmasta erittäin tehokkaasti. DC AirCube-laitteet on lisäksi varustettu suodattimen vaihtotarpeen ilmaisevalla merkkivalolla. Laitteet käyttävät suurta ilmavirtaa suodattimen koko käyttöiän ajan ja poistoletkulla voidaan luoda alipaine tiivistettyyn tilaan. DC500 AirCube alipaineistajalla on 2 nopeusasetusta, jotka mahdollistavat taloudellisen käytön esimerkiksi yön aikana. DC1200 ja DC2000 AirCube-laitteilla on portaaton nopeussäätö.